Talvisodan sotapäiväkirjat. Kaikki Biblia äänikirjana toteutetut sotapäiväkirjat sekä lisäsisältöä löydät osoitteesta Biblia Web -app. Sivustolta löydät myös uudelleen julkaistuja sotakirjoja, joita hankkimalla tuet Biblia äänikirjojen tuotantoa. Päämajan sotapäiväkirja. 8. helmikuuta 40. Tilanne eri rintamilla. Kannaksen armeija. Läntinen alue yön kuluessa häirintätulta ja yrityksiä hävittää esteitämme ja hyökkäysvaunuesteitämme. Erikoisesti summassa keskiyön jälkeen hyökkäysvaunujen liikehtimistä esteissämme ja tykkitulta sekä kello 5 tienoissa jalkaväen hyökkäys, joka torjuttiin. Yön aikana tuhottiin seitsemän hyökkäysvaunua. Kello 7.45 alkoi koko länsikannaksella ajoittain voimakas tykistötuli, jota seurasi useita hyökkäysyrityksiä. Summajärven länsipuolella alkoi kello 17 hyökkäys, joka helposti torjuttiin, ja sen jälkeen Summajoen ja Valtamaantien välimaastossa viiden hyökkäysvaunun tukemana uusi hyökkäys, joka päättyi kello 19.45. Summajärven ja lähteen tien välillä vihollinen hyökkäsi kahden tunnin tykistövalmistelun jälkeen kahdeksan raskaan hyökkäysvaunun tukemana. Hyökkäys torjuttiin omalla vastahyökkäyksellämme ja tykistötulella kello 17 mennessä vihollisen lasketaan summan ja lähteen lohkoilla menettäneen ensimmäinen, 8. helmikuuta kuolleina ja haavoittuneena vähintään 5000 miestä, minkä lisäksi siellä on tuhottu 52 hyökkäysvaunua. Kirkkojärvi, Punnusjärvi, rautatie välisellä alueella alkoi kello 10 tienoilla hyökkäys, johon Punnusjoella osallistui noin kaksi komppaniaa, Sarkolan suunnassa noin pataljoona ja rautatien seudulla noin rykmentti varsinkin punnuksen lohkolla hyökkäystä tuki voimakas ilmapommitus ja muualla 30 hyökkäysvaunua. Punnusjärven ja Rautatien välillä arvioidaan vihollisen ampuneen 10 000 granaattia. Vihollisen jalkaväki käytti suojanaan panssarilevyjä tai työnsi edellään panssarirekiä. Iltaan mennessä hyökkäykset torjuttiin ja Punnusjoen pohjoispuolella oli jäljellä vain noin joukkueen vahvuinen vihollisosasto, jonka tuhoaminen on käynnissä. Vihollisen tappiot länsikannaksella tänään noin 600 kaatunutta ja 10 000 hyökkäysvaunua. Itäinen alue, Oravaniemen ja Kelian välillä vähäistä häiritsemisammuntaa, Volossulan seudulla vihollisen pommikoneiden ja hävittäjien hyökkäyksiä. Raipaleen lohkolla alkoi kello 10.15 etupäässä Terenttilän seudulle voimakas tykistö tuli, tunnin kuluessa yli 10 000 granaattia, minkä lisäksi valmisteluun osallistuivat myös vihollisen pommikoneet. Ammunnan jälkeen vihollisen jalkaväki hyökkäsi osittain savuverhon suojaamana kirvesmäkeä ja terenttilää vastaan. Koukkuniemen kohdalla hyökkäys torjuttiin ja kaksi hyökkäysvaunua tuhottiin. Mustaojan alueella vihollinen pääsi jonkun verran asemiimme. Vihollisen hävittäjien vuoksi omat joukkomme aloittivat vasta kello 17 tienoilla vasta hyökkäyksen, jonka tuloksesta ei vielä ole saatu tietoja. Neljäs armeijakunta. Pitkärannan saaristossa tuhottiin viime yönä 50 hevosajoneuvoa käsittävä pohjoiseen pyrkivä kuormasto. Kitilässä ja Jonnisenmäellä ei mainittavaa. Pitkärannan suunnalla torjuttiin vihollishyökkäys puoleen yöhön mennessä. Päivällä kiivaan puoleista tykistötulta ja hyökkäyksiä, jotka torjuttiin. Eräs kaatuneista näyttää papereistaan päättäen olleen 11. divisioonan komentaja. Mietjärven itäpuolitse on vihollisosastoja tänäänkin pyrkinyt pohjoiseen. Kohtojan maastossa melkein saarettuna olevaa osastoa vastaan taistelu jatkuu. Kiperäpolvi maastossa tuhottiin sinne päivän kuluessa ilmestyneet vihollisosastot. Lemetin tienhaaran tukikohta vallattiin tänään. Vihollisella paljon kaatuneita. Runsas sotasaalis vielä lajittelematta. Lemetti läntisestä karkuun päässyttä 70 miehen vahvuista vihollisosastoa tuhotaan parhaillaan Pukitsamäen itäpuolella. Limetti itäisessä tuhottu 18 hyökkäysvaunua. Tykistömme saanut täysosuman suureen korsuun. Lavajärvien tukikohdista lähteneitä partioita tuhottu tai heitetty takaisin. Huomaalla laimeata vihollisen tykistötulta. Kylän varustuksista vallattu konekivääripesäke ja yksi hyökkäysvaunu tuhottu. Eilisessä hyökkäyksessä vihollisen tappiot noin 200 kaatunutta. Kollaanjoella ajoittain kiivasta tykistötulta. Radan itäpuolella tuhottiin 21 miehinen vihollispartio, jolla ainoana tunnusmerkkinä sininen tähti lakissa luultavasti kuusisen pataljonan miehiä. Ryhmä talvela. Aittojoella päivän kuluessa vilkasta tykistötulta. Päätien suunnalla vihollisen laimea etenemisyritys, jonka tulemme keskeytti alkuunsa. Ilomantsissa ei mainittavaa. Pohjois-Suomen ryhmä. Lieksassa ei uutta. Kuhmossa hyökkäyksemme Luelahtea vastaan edistynyt Saunajärven luoteiskärjen korkeudelle ja kannasta vastaan kannaksen talon aukeaman länsireunaan. Tieosa Luelahti, kannas hallussamme. Kuusijärveä kohti etenevät joukot nyt Riihivaaran luoteispuolella. Juntusrannassa ja Sallassa tavanmukaista tykistön häiritsemisammuntaa. Lapin ryhmä. Petsamossa kiivaita etuvartiokahakoita. Meritoiminta. Kannaksella vihollisen raskas tykistö ampui muutaman tunnin ajan järisevää. Karnajoki ampui vihollispattereita vihollisen tykistövalmistelun aikana. Laatokan koillispuolella rannikkotykistömme tulitti salmi, pitkärantaa tietä kulkevia vihollisrivistöjä ja kuormastoja. Ilmatoiminta. Koko maassa oli liikkeellä noin sata konetta. Kannaksella vihollisen pommikoneet pommittivat jalkaväen hyökkäyskohteiden lisäksi pasurin seutua, pölläkkälää, sudenojaa ja äyräpäätä. Pommit yleensä pieniä. Pölläkkälässä rata ja muutama vaunu vaurioitui. Hävittäjät ampuivat paitsi Terenttilän lohkoa, pölläkkälää, salmenkaidan seutua ja kivinientä. Laatokan pohjoispuolella vihollisen lentotoiminta rajoittui etupäässä rintamalinjaan, jota jonkun verran pommitettiin ja tulitettiin konekivääreillä. Omat koneemme tuloksellisesti pommittaneet pitkärantaan saapuvia rivistöjä ja kuormastoja. Kuhmon suunnalla liikkui yksi vihollisen pommi ja kolme hävittäjäkonetta, joiden toiminta jäi tuloksettomaksi. Petsamossa todettiin kolme hävittäjälentuetta, joista yksi pommitti ja tulitti joukkojamme. Saapuneita. Ensimmäinen. Saapui kannaksen armeijan käsky 7. helmikuuta 40. Sisältö muun muassa. Yksi. Kolmas armeijakunta oikeutetaan ylipäällikön suostumuksella vaihtamaan 7. divisioonan paitsi Tykistön 21. divisioonaan. Vaihto järjestetään asteittain niin, että etulinjaan asetettavat joukot tätä ennen saavat osittaisen rintamakokemuksen. Kaksi ratsuväkiprikaati paitsi ensimmäinen erillinen pioneerikomppania, joka toistaiseksi jää kolmannen armeijakunnan käyttöön sekä neljäs kuormastokomppania ja ratsuväkiprikaatin autojoukkue, jotka jäävät kannaksen armeijan käyttöön, on 6. helmikuuta otettu ylipäällikön alaiseksi ja siirretty pääosillaan 6. 9. helmikuuta Lappeenrantaan uudelleen järjestelyä varten. Toinen saapui 21. divisioonan käsky 6. helmikuuta 40 koskeva haparoinen Volossulan lohkon miehityksen vaihtoa. Sisältö 1. 21. divisioona luovuttaa osia 7. divisioonalle päävastarinta-aseman miehitystä varten. 2. Vaihtava joukko JR-61 ensimmäinen pataljoona komentajana kapteeni Leminen.